Maalintekopaikka nostoboksiin tulee ja taustalla on ranskalainen piste etukulmasta sisään. Se on volttia vailla valmis. Kertaisena ja näin Vepsu pääsee iskemään kuopiolaisten alueelle. Ahjabu, laadukas pallo boksiin ja siitä tulee maali. Se on Nicolas Chateau, kanukki hyökkääjä. Tyler Reed keskittää, sinne tulee voittavasti takakulmalle. Ja Florian Chateau pää löytyy sieltä ja voltit perään. Taustalta Täivynen peli. Sitten on jälleen Kalalaisen vuoro. Veto etukulmaan ja jälleen. Vahteranta pallon haltuun, ohittaa sinne Santosin, mutta ei onnistu enää pelaamaan sitä maali edustalle. Mutta Jarro purkaa pallon suoraan siihen maalinteko-alueelle. Päitä herra päästelee, mutta on valmis jatkamaan peliä. Ja kirmaa jo Nicolas Florian Chateau perään, joka pääsee laukoon. Pitkä avaus Saariselta, pallo kimpaa vaarallisesti Florian Chateaulle, joka kääntyy boksissa. By Chateau, who just came in, he's trying to get it in his blind spot and a big save by Again, Chikali, Chateau. Chateau, maali edustalle kova pallo kohti pitkä avaus kohti Maissa Rallia. Florian Chateau pääsee siinä jopa laukaisupaikkaan. Chateau laukaus kivotien kautta. Niemi kentän pintaan, mutta Vepsu hyökkää. Florian Chateau laukoon. Seuraava keskitys tulee ja nyt nousee sitten Florian Chateau. Ensi kaudesta, kuten tällä herralla Wilsonilla. Wilson lähtee keskittämään ja sinne tulee erinomaisesti ja jälleen. Tuo pallon taakse. Valtava vihelliskonsertti. Florian Chateau laukoo pallon ylänurkkaan.